Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Edustaja Harry Harkimo on 26. huhtikuuta 2018 tehnyt ilmoituksen eduskuntaryhmän perustamisesta. Eduskuntaryhmän nimi on Liike Nyt. Ruotsiksi Liike Nyt Rörelsens Riksdagsgrupp. Valtioneuvosto on 26. huhtikuuta 2018 toimittanut eduskunnalle Euroopan unionin asiat U18-20 näiltä valtiopäiviltä. Ja puhemies on lähettänyt ne käsiteltäviksi suureen valiokuntaan, jolle asiasta U18 valtiovarainvaliokunnan ja asioista U19 ja 20 talousvaliokunnan on annettava lausunto. Pyydän rauhoittumaan. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 11 kirjalliseen kysymykseen. Välikysymyksen esittämistä varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Edustaja Antti Lindtman ja 71 muuta edustajaa ovat tehneet valtioneuvostolle välikysymyksen 2 näiltä valtiopäiviltä nuorten työehdoista. Annan nyt puheenvuoron välikysymyksen ensimmäiselle allekirjoittajalle, edustaja Antti Lindtman. Arvoisa puhemies, hyvinvointivaltion idean ytimessä ovat turvallisuus ja luottamus. Juuri luottamus tulevaisuuteen on yhteiskuntamme arvokkaimpia voimavaroja, jota tulisi vaalia ja vahvistaa. Käydäänpä nämä keskustelut käytävällä. Olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies. Maan nykyisen hallituksen toiminta ei kuitenkaan ole ollut omiaan ylläpitämään tai vahvistamaan tätä luottamusta. Nuoret, työttömät ja työmarkkinoilla heikossa asemassa olevat ovat joutuneet hallituksen kovan politiikan maksajiksi. Tuoreessa muistissa ovat vielä hallituksen työntekijöihin kohdistamat aiemmat leikkaukset ja heikennykset. Myös työttömyysturvaa on leikattu sekä suoraan että hallituksen niin sanotulla aktiivimallilla, joka on heikentänyt toimeentuloa suurelta joukolta vaikeimmassa asemassa olevia työttömiä ilman, että nämä ovat itse kyenneet asiaan vaikuttamaan. Vuorotteluvapaiden käytön rajoittaminen on vähentänyt työmahdollisuuksia nuorilta. Pitkäaikaistyöttömille ja vajaatyökykyisille tärkeiden välityömarkkinoiden työllistämismahdollisuuksia on heikennetty asettamalla täyden palkkatuen käytölle 3000 henkilötyövuoden katto. Ylipäätään hallituksen toimintaa tuntuu leimaavan ajattelutapa, jossa työttömyys on yksilöstä itsestään johtuva ongelma ja ratkeaa työttömyydestä rankaisemalla, ei mahdollisuuksia tarjoamalla. Työnantajien ja työvoimasuhdetta taas lähestytään vastakkainasettelun ja nollasumma-ajattelun kautta sen sijaan, että rakennettaisiin luottamusta ja yhteistyötä. Hallituksen työmarkkinapolitiikkaa onkin tasapainoisuuden ja sovun hakemisen sijaan leimannut yksipuolisuus ja epävarmuuden lisääminen. Nyt hallitus on ilmoittanut heikentävänsä työehtoja erikseen alle 30-vuotiailta sekä alle 20 hengen yrityksissä työskenteleviltä. Alle 30-vuotiaiden nuorten työsuhteet saisi tehdä määräaikaiseksi ilman perusteita, kun työntekijä on ollut 3 kuukautta työttömänä. Työntekijän henkilöön liittyvää irtisanomissuojaa heikennettäisiin alle 20 hengen yrityksissä. Suomen talous saa tällä hetkellä maailmantaloudesta kipeästi kaipaamansa vetoapua ja merkit ovat yleisesti valoisia. Se, mitä nyt todella tarvitaan, on suomalaisille lupaus paremmasta tulevaisuudesta. Erityisesti nuorille olemme velkaa sen, että he voivat luottaa huomisen olevan parempi. Tämän sijaan hallitus on kuitenkin ensin leikannut koulutuksesta ja nyt on heikentämässä nuorten asemaa työmarkkinoilla. Esitystä alle 30-vuotiaiden määräaikaisten työsuhteiden vapauttamisesta perustellun syyn vaatimuksesta on aiheesta pidetty syrjivänä ja työntekijöiden yhdenvertaisuutta rikkovana. Tätä viestiä on kuultu jopa hallituspuolueiden omilta nuorisojärjestöiltä.
Työmarkkinoiden kahtia jakaminen iän perusteella sopii myös äärimmäisen huonosti yhteen perustuslain syrjimättömyysvaatimuksen, Suomea sitovien työntekijöiden oikeuksia säätelevien sopimusten kuin EU-määräaikaisia työsuhteita koskevan direktiivinkin kanssa. Naisten epävarmat työsuhteet myös kasautuvat jo nyt erityisesti nuorille naisille. Naisten uusista työsuhteista määräaikaisia on jo tällä hetkellä 60%, kun miehillä luku on 48. Määräaikaisten sopimusten käytön lisäämisellä olisi siis negatiivisia vaikutuksia myös sukupuolten tasa-arvoon työmarkkinoilla. Tämän päivän työmarkkinoilla nuoret joutuvat jo nykyisin kamppailemaan jatkuvan epävarmuuden kanssa. Pätkätyöt voivat sopia joidenkin elämäntilanteeseen, silti jossain vaiheessa pitäisi olla myös mahdollisuus asettua, perustaa perhe ja ehkä hakea asuntolainaa. Se taas vaatii tietoa tulevaisuudesta ja taloudellista turvaa. Väestöliiton tuoreen perhebarometri vuodelta 2017 nosti esiin sen tosiseikan, että työsuhteeseen liittyvä epävarmuus vaikuttaa merkittävästi suomalaisten valmiuteen perustaa perhe ja hankkia lapsia. Syntyvyyden jyrkästä laskusta on kuultu huolestuneita puheenvuoroja myös hallituksesta. Puheet ja teot ovat kuitenkin jälleen kerran ristiriidassa. Siinä missä nyt kaivattaisiin luottamusta ja turvallisuutta, hallitus tarjoilee lisää epävarmuutta. Tätä vielä alleviivaa hallituksen epäonnistuminen perhevapaajärjestelmän uudistamisessa. Hallitus on myös heikentämässä työntekijöiden irtisanomissuojaa pienissä yrityksissä. Näin siitä huolimatta, että työsuhteen koeaikaa pidennettiin vastikään 6 kuukauteen. Henkilöstön rekrytoimista erityisesti pieniin yrityksiin on perusteltua edistää. Pienten yritysten työllistämispotentiaali on huomattava. Hallituksen esittämä työsuhdeturvan yksipuolinen heikentäminen ei kuitenkaan ole tähän hyväksyttävä eikä kansantalouden kannalta perusteltu keino. Suomen irtisanomissuoja on jo nyt OECD:n mukaan tärkeimpiä kilpailija verrokkimaitamme heikompi, joten sillä ei voi yleisesti selittää eroja maiden työllisyysasteessa. Hallituksen suunnitelmissa ei myöskään ole kyse ensimmäisen työntekijän palkkaamisesta yksinyrittäjän rinnalle tai edes työvoiman rekrytoinnista mikroyrityksiin, vaan alle 20 hengen yrityksistä, joita on noin 95% kaikista Suomen yrityksistä ja joissa työskentelee yli 200 000 työntekijää. Yksittäiselle yritykselle, edustaja Zyskowicz, voi olla edullista, että se pystyy helposti vaihtamaan työntekijöitä. Kansantalouden kannalta on kuitenkin parempi, että yrityksillä on myös kannustimet uudelleen kouluttaa työntekijöitään ja tukea heidän työssä pärjäämistään ja menestymistään kuin irtisanoa heidät. Erityisen tärkeää tämä on työurien pidentämisen kannalta. Hallituksen esittämä malli tulisi lisäämään työuransa loppupäässä olevien työntekijöiden irtisanomista. Näiden työntekijöiden on usein hyvin vaikea työllistyä enää uudelleen. Tällaisen kehityksen ruokkiminen olisi kansantaloudelle erittäin vahingollista. Irtisanomissuojan heikentäminen alle 20 hengen yrityksissä loisi näille yrityksille myös uuden keinotekoisen kasvutulpan 20 työntekijän kohdalle. Yhden työntekijän lisärekrytointi toisi kaikille yrityksen muille työntekijöille normaalin irtisanomissuojan, mikä voi vaikuttaa kasvupyrkimyksiin tai muuten johtaa epätarkoituksenmukaiseen ulkopuolisen työvoiman käyttöön. On kysyttävä, miksi hallitus haluaa luoda näin jyrkän rajan juuri 20 työntekijän kohdalle. Ja mihin tämä luku ylipäätänsä perustuu? Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz, Suomi toimii sen varassa, että kansalaiset uskaltavat luottaa tulevaan, sijoittaa, investoida, perustaa perheitä, rakentaa koteja. Tätä luottamusta eivät työmarkkinoiden kahtiajaot tai työehtojen heikentäminen tue. Yksipuolisuuden ja vastakkainasettelun sijasta työelämässä tarvitaan nyt vahvempaa yhteistyötä ja pyrkimystä yhdessä eteenpäin. Talous kasvaa ja työpaikkoja syntyy parhaiten luottamuksen, ei epävarmuuden piirissä. Edellä olevan perusteella ja Suomen perustuslain 43 pykälään viitaten esitämme asianomaisen ministerin vastattavaksi seuraavan välikysymyksen. Miksi hallitus asettaa nuoret alle 30-vuotiaat muita heikompaan asemaan työmarkkinoilla
ja lisää heidän työmarkkina-asemansa liittyvää epävarmuutta tilanteessa, jossa sitä nimenomaan pitäisi vähentää. Millä perusteella hallitus katsoo, että sen esittelemät työntekijöitä eriarvoistavat ja nuoria syrjivät toimenpiteet ovat ylipäätänsä toteutettavissa? Perustuslaki, EU-sääntely ja Suomea sitovat kansainväliset sopimukset huomioiden. Mihin hallitus perustaa sen käsityksen, että irtisanomissuojan heikentäminen alle 20 hengen yrityksistä lisäisi työllisyyttä? Miten hallitus aikoo huolehtia siitä, ettei 20 hengen työntekijän rajasta synny tulppaa yritysten kasvulle, eikä se johda keinotekoisiin yritysrakenteisiin tai kikkailuun vuokratyöllä ja alihankinnoilla? Hallituksen työllisyyden hoidon aktiivimalli on nyt osoittautumassa pelkäksi työttömyysturvaleikkuriksi. Mihin toimiin hallitus on ryhtymässä korjatakseen ilmeisen viallisen aktiivimallinsa? Työjärjestyksen mukaisesti välikysymys lähetetään keskustelutta valtioneuvostolle vastattavaksi. Ainoa käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Puhemiesneuvosto, jonka tehtävänä on eduskunnan työjärjestyksen mukaan tehdä ehdotuksia eduskuntaryhmien keskinäisestä istumajärjestyksestä istuntosalissa, ehdottaa eduskunnan päätettäväksi, että edustajat istuvat täysistuntosalissa eduskuntaryhmittäin siten, että puhemiehen paikalta katsottuna äärimmäisenä oikealla on ruotsalainen eduskuntaryhmä. Ja siitä lähtien muut eduskuntaryhmät seuraavassa järjestyksessä. Kokoomuksen eduskuntaryhmä, kristillisten eduskuntaryhmä, keskustan eduskuntaryhmä, Liike Nyt eduskuntaryhmä, perussuomalaisten eduskuntaryhmä, sininen eduskuntaryhmä, vihreä eduskuntaryhmä, sosiaalidemokraattinen eduskuntaryhmä ja äärimmäisenä vasemmalla vasemmistoliiton eduskuntaryhmä. Kukin ryhmä puhemiesneuvoston määräämien rajojen puitteissa. Avaan keskustelun. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies, onko täällä ketään puhemiesneuvoston jäsentä, joka voisi jonkun verran perustella tätä puhemiesneuvoston esitystä? Olen itse henkilökohtaisesti sen perusteella, mitä julkisuuden kautta lähinnä olen voinut Liike Nyt-ryhmään perehtyä, yllättynyt siitä, että Liike Nyt-ryhmän edustaja, vai oliko se edustaja Harkimo eduskuntaryhmä nimeltään, on samassa linjassa perussuomalaisten kanssa ja keskustan vasemmalla puolella. Oho. Itse olisin julkisuudessa olleen keskustelun perusteella päätellyt, että Liike Nyt-ryhmä olisi sijainnut jossain muussa kohtaa täällä istuntosalissa. Eli kysymykseni lähinnä kuuluu, että onko täällä ketään puhemiesneuvoston jäsentä, joka pystyisi vähän tätä ehdotusta perustelemaan? Itse haluan. Edustaja Ala-Nissilä. Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz teki vielä sitten hyvin perustelun kysymyksen. Minäkin jään kysymään, että miten se Liike tuohon kohtaan nyt pysähtyi. Se ei minusta ole ihan oikeassa kohdassa. Edustaja Elo. Arvoisa puhemies, edustaja Zyskowicz, tähän perusteltu kysymys. Edustaja Ala-Nissilä vei jo minun, sanotaanko vitsini terään, kun olisi juuri sanonut sitä, että jos ajattelee tätä liikettä, niin senhän pitäisi olla koko ajan liikkeessä liikettä nyt. Eli siinä mielessä, että yhdellä paikalla, niin on tietysti jo liikkeen perusajatuksen vastaista, mutta edustaja Zyskowiczilta perusteltu kysymys, ja tämähän varmaan nyt sitten ilmettää suurin piirtein, mihin se ideologisesti ryhmä kuuluu. Edustaja Uotila. Niin, arvoisa puhemies, en ole puhemiesneuvoston jäsen, mutta myöskin julkisuuteen. Julkisuudessa olleiden tietoihin viitaten, niin olen kuullut sieltä sellaisen tiedon, että Liike Nyt puolustaa myös heikompiosaisia, ja minusta on aivan luonnollista, että se on silloin sekä kokoomusta että keskustaa vasemmalla puhemiestä katsottuna. Edustaja Kiuru Pauli. Nyt on ilmoittanut vastustavansa ja pyrkimänsä vastustamaan ilmastonmuutosta, joten näkisin perusteltuna, että tämä asia huomioitaisiin suhteessa vihreisiin. Keskustelu on päättynyt.
Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksyttiin. Päiväjärjestyksen viidentenä asiana on suuren valiokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee suuren valiokunnan varajäseneksi edustaja Simon Elon. Päiväjärjestyksen kuudentena asiana on valtiovarainvaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee valtiovarainvaliokunnan varajäseneksi edustaja Tiina Elovaaran. Päiväjärjestyksen seitsemäntenä asiana on maa- ja metsätalousvaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee maa- ja metsätalousvaliokunnan varajäseneksi edustaja Lea Mäkipään. Päiväjärjestyksen kahdeksantena asiana on talousvaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee talousvaliokunnan jäseneksi edustaja Lea Mäkipään. Päiväjärjestyksen yhdeksäntenä asiana on sosiaali- ja terveysvaliokunnan täydennysvaali. Totean, että vaali on yksimielinen. Eduskunta valitsee sosiaali- ja terveysvaliokunnan varajäseneksi edustaja Simon Elon. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 10. ja 12. asiat. Edustaja Harry Harkimo on pyytänyt vapautusta työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan varajäsenyydestä. Lisäksi edustajat Hanna-Kaisa Heikkinen ja Niilo Keränen ovat pyytäneet vapautusta työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan jäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöjä. Keskustelua. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnöt. Täydennysvaali toimitetaan keskiviikkona 2.5.2018 kello 14 pidettävässä täysistunnossa. Ehdokaslistat on jätettävä keskuskanslian viimeistään 2. päivä toukokuuta 2018 kello 11. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 13. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu avataan. Edustaja Tuppurainen. Arvoisa rouva puhemies, nyt tässä palautekeskustelussa oleva hallituksen esitys liittyy Ruokaviraston perustamiseen. Kyseisen viraston perustaminen tarkoittaa Elintarvikeviraston, Eviran ja Maaseutuviraston yhdistämistä sekä maanmittauslaitoksesta siirtyisi tehtäviä myös uuden viraston tietohallintopalvelujen tuottamiseen liittyen. Lisäksi viraston siirrettäisiin myös Turvallisuus- ja kemikaalivirastosta kasvinsuojeluaineiden käytön valvontaan liittyviä tehtäviä. Hallituksen esityksessä todetut perusteet ja tavoitteet Ruokaviraston perustamiselle ovat kannatettavia ja hyviä. Maa- ja metsätalousvaliokunnan jäsenenä olen ollut tiivisti mukana Ruokavirastoa koskevan hallituksen esityksen valiokuntakäsittelyssä ja haluankin tuoda esille tässä yhteydessä muutamia havaintoja maa- ja metsätalousvaliokunnan mietinnöstä, jotka on syytä nostaa vielä esille. On erityisen tärkeää turvata perustettavalle virastolle riittävät resurssit, huomioiden toimintaympäristössä tapahtuvat muutokset, mitä nyt tulee esimerkiksi elintarviketarjonnan monipuolistumiseen ja elintarvikealan kansainvälistymiseen, uusiin jakelukonsepteihin ja sitten siihen kehityssuuntaan, että Suomessa tilojen määrä vähenee samanaikaisesti, kun tilakoot kasvavat ja tilat erikoistuvat. Haluaisin puhemies lisäksi kiinnittää huomiota EU-tason valmisteluihin maatalouspolitiikan uudistamiseksi. Yhteisen maatalouspolitiikan uudistamisen myötä EU-jäsenvaltioille on tulossa enemmän päätös- ja toimivaltaa maatalouspolitiikan toteuttamisen suhteen, eli miten muun muassa jäsenmaat voisivat käyttää, siis varsinaisesti soveltaa yhteisiä tukia jäsenmaittain. Tämä on merkittävä muutos nykyiseen ja olisi syytä perusteellisesti huomioida perustettavan viraston toiminnassa. Keskeistä, puhemies, siis on, että näitä seikkoja ja niiden vaikutusta perustettavan viraston toimintaan arvioidaan kattavasti ja että uudella virastolla on riittävät resurssit, joilla näihin muutoksiin vastataan. Edustaja Kulmala. Arvoisa rouva puhemies, esityksessä ehdotetaan säädettäväksi laki Ruokavirastosta. Lailla perustettaisiin maa- ja metsätalousministeriön hallinnonalalle uusi virasto, johon yhdistettäisiin Elintarviketurvallisuusviraston ja Maaseutuviraston tehtävät. Esityksen tavoitteena on yhtenäistää ja selkeyttää hallinnon rakenteita, tehostaa toimialan kokonaisohjausta sekä edistää toimintakulttuurin ja tietohallinnon kehittämistä ja elintarvikeketjun toimijoiden näkökulman vahvempaa huomioon ottamista viranomaistoiminnassa. Esitys liittyy ensi vuoden talousarvioesitykseen ja pidän esitystä erittäin hyvänä.
Asianomainen valiokuntakin, eli maa- ja metsätalousvaliokunta, piti esityksen tavoitteeksi asetettua elintarvikeviraston vahvistamista alkutuotannon kannalta erittäin keskeisenä. Sen mukaan Ruokavirasto tulee olemaan avainsidosryhmä, jonka erittäin keskeinen tehtävä on tukea elintarvikeketjun toimijoiden kilpailukykyä. Koko elintarvikeketjun ohjaaminen, kehittäminen ja valvonta samassa virastossa on toiminnan kannalta erittäin tarkoituksenmukaista. Ruokaviraston on kyettävä tarjoamaan olemassa olevaa korkeaa asiantuntemusta, riskiarviointeja ja tieteellistä tutkimusta meidän kaikkien asiakkaiden konkreettiseksi hyväksi. Meidän tulee myös pystyä varautumaan tulevaisuuden kriittisiin osaamisalueisiin ja niissä nouseviin kyvykkyystarpeisiin. Perustettavan viraston päätehtävän tulee olla maatalouden ja koko ruokaketjun valvonta ja entistä laajempana tehtävällä alueena viennin edistäminen. Viranomaistoiminnan luotettavuuden ja uskottavuuden, mutta myös riskiarvioinnin sekä tieteellisen tutkimuksen kansainvälisen vaikuttavuuden näkökulmasta eri toimijoiden tulee olla toiminnallisesti riippumattomia toisistaan, ja tässä asiassa on varmasti tekemistä. On selvää, että nykytila tarvitsee muutosta vastatakseen tulevaisuuden haasteisiin, ja tässä asiakasnäkökulman tulee olla keskiössä. Tietohallintoa tulee kehittää yhtenä kokonaisuutena, ja henkilöstön siirrot tulee olla vapaaehtoisia. Ja joka tapauksessa olisi hyvä saada henkilöstö sitoutettua uuteen virastoon. Se helpottaisi ainakin viraston johtamista. Edustaja Wallin. Arvoisa puhemies, esitys uudeksi laiksi Ruokavirastosta yhdistää hyvin tarkoituksenmukaisella ja tehokkaalla tavalla maatalous- ja elintarvikesektorin toimijoita. Uusi virasto palvelee suomalaista ruoantuotantoa kattavasti. Virastojen yhdistäminen edistää sähköisten palvelujen kehittämistä ja yhden luukun palveluperiaatteen toteuttamista. Mitä tulee näihin tietojärjestelmiin, on erittäin tärkeää huolehtia etenkin tässä siirtymävaiheessa siitä, että palvelu on erityisesti tukien maksatuksen osalta voidaan hoitaa häiriöttä. Tämä on se seikka, jota vastaan uudistuksen onnistumista ja koko järjestelmän uskottavuutta tullaan peilaamaan. Tätä tulemme hyvin tarkasti seuraamaan valiokunnassa. Arvoisa puhemies, esitystä uudesta Ruokavirastosta on viety eteenpäin hyvässä yhteisymmärryksessä ja myös valiokunta oli mietinnössään yksimielinen. Maatalouspolitiikka ja ruokapolitiikka kietoutuvat yhä vahvemmin yhteen tulevaisuudessa. Alalla on merkittäviä haasteita, joihin on ennakolta kyettävä varautumaan. Siksi on hyvä, että tätä tutkimus- ja kehitystoimintaa kootaan nyt yhteen virastoon, tavalla joka edesauttaa näihin haasteisiin varautumista ja niiden ratkaisemista. Haluan tässä yhteydessä myös kiittää ministeri Leppää siitä, että hän valitsi Seinäjoen kaupungin tämän Ruokaviraston pääkonttoriksi. Edustaja Hautala. Arvoisa rouva puhemies, tämä hallituksen esitys Ruokavirastosta ja siihen liittyvistä laista oli maa- ja metsätalousvaliokunnassa käsittelyssä ja valiokunta antoi siitä yksimielisen mietinnön. Tähän virastoon tullaan yhdistämään jo maaseutuvirasto, Evira, elintarviketurvallisuusvirasto ja maanmittauslaitos tietyiltä osin. Ja ne sopivat erittäin hyvin Ruokaviraston toimialaan, kun otetaan huomioon se, että elintarviketeollisuudella ja sen viennillä on yhä keskeisempi merkitys meidän kansantaloudellemme. Pääministeri Sipilän hallituksen yhtenä keskeisenä tavoitteena on ollut nimenomaan elintarvikeviennin kasvattaminen, ja tilastot jo tähän mennessä tältä hallituskaudelta osoittavat, että siinä on hyvin onnistuttu. Tämä Ruokavirasto soveltuu erittäin hyvin Etelä-Pohjanmaalle, koska siellä on jo maaseutuviraston yksikkö. Ja kun otetaan huomioon lisäksi se, että elintarvikesektori työllistää Etelä-Pohjanmaalla yli 20% työllisestä työvoimasta. Siellä on useita erittäin merkittäviä vientiin kykeneviä elintarvikealan yrityksiä. Jatkossa on erittäin tärkeää se, että turvataan elintarvike- tai Ruokavirastolle riittävät voimavarat niin, että tätä positiivista kehitystä voidaan eteenpäin viedä. Ja myöskin alkutuotannon yksiköt ovat Etelä-Pohjanmaalla viime vuosina
kehittyneet ja edistyneet, tilakoko on laajentunut ja yksikkö koko kotieläintuotannonkin puolella on merkittävästi kasvanut. Näillä sanoilla tervetuloa Ruokavirasto Etelä-Pohjanmaalle ja Seinäjoelle. Edustaja Ala-Nissilä. Arvoisa puhemies, tässä maa- ja metsätalousvaliokunnan jäsenet, edustaja Tuppurainen ja edustaja Hautala, ovat käyttäneet hyviä puheenvuoroja, erityisesti myöskin valtiovarainvaliokunnan maatalousjaoston arvostettu puheenjohtaja edustaja Wallin käytti tässä hyvän puheenvuoron. Minusta tällä virastolla on myöskin hyvä nimi, Ruokavirasto. Ehkä meidän enemmän pitää puhua ruoasta. Oikeastaan ei ole sellaista Helsingin Sanomaa, missä ei päivittäin olisi jotain ruokajuttua. Maataloudesta se ei niinkään ole. Eli ruoka kiinnostaa ihmisiä, se on tärkeä. Ja se on yksi asia tietenkin, tai laajalti ottaen tällä virastolla on juuri ruoantuotannon turvaamisessa, ruokaturvassa, ruoan tulevaisuudessa iso rooli, jos laajasti ajatellaan. Kuten edustaja Tuppurainen sanoi, niin EU:n maatalouspolitiikkaan on tulossa lisää kansallista liikkumavaraa, ja se on hyvä asia. Erityisesti, jos katsomme vähän pitemmälle, niin ilmastoriskit tulevat kasvamaan eurooppalaisesti ja erityisesti maailmanlaajuisesti ruoantuoton yhteydessä, ja tämä on jo asia, joka EU:n maatalouspolitiikan uudistamisessa, myöskin suomalaisen ruoantuotannon tulevaisuudessa, joka voi olla sinällä varsin hyvä, niin pitää ottaa todella jo huomioon. Ja kaikkea hyvää tälle uudelle virastolle Seinäjoelle. Kyllä mieleeni tulee joitain muitakin paikkoja, joissa se voisi sijoittaa, varsinkin elintarvike maakunta Varsinais-Suomi, mutta onnittelen Seinäjokea. Edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, varmasti kaikkein merkittävin asia on se, että valiokunta on yksimielisesti tämän hankkeen takana, ja se keskustelu, mitä valiokunnassa käytiin, niin se oli erittäin eteenpäin suuntautuvaa, ja olisin nyt korostanutkin tuota, mitä edustaja Ala-Nissilä toi esille ilmastonmuutoksesta. On tärkeää, että tämä kokonaisuus, eli sanontoja pellolta pöytää ja niin edelleen, meidän on ymmärrettävä, että ruoka on alkutuotantoa, ja toki täytyy todeta, että emme me Satakunnassa olisi olleet pahoillamme, että niin vahvaan elintarvikemaakuntaan olisi virasto tullut, mutta rakenteet olivat jo olemassa, on turha pilkkoa ja sijoitella, tehdä henkilöstön kannalta vaikeita ratkaisuja. Mun mielestäni ministerin esitys sijaintipaikasta oli oikea ja johdonmukainen, näin varmasti vältymme henkilöstön kanssa ikäviltä siirroilta ja niin edelleen. Tässähän ei muutenkaan toimipisteitä, missä ne nykyään sijaitsevat, niin niitä ei muuteta, vaan toiminta sinällään jatkuu, mutta organisaatio on yhteinen. Onneksi olkoon Wallin Seinäjoelle se sitten meni. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 8. Näitä valtiopäiviltä sisältyvät 1.–6. lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 14. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään työelämä- ja tasa-arvovaliokuntaan, jolle hallintovaliokunnan ja lakivaliokunnan on annettava lausunto. Avataan keskustelu. Edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies, hyvät edustajakollegat ja muut paikalla olijat. Yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomus 2018 on käsittelyssä, ja halusin tämän puheenvuoron pyytää oikeastaan esteettömyysasioiden takia. Tässä on erinomaisen hyvä kohta 2.4.2, esteetön, saavutettava ja yhdenvertainen yhteiskunta. Alkuun haluan edelleen painottaa sitä, että meidän yhteiskunnassa iso haaste tällä hetkellä on perinteisen esteettömyyden lisäksi verkkoesteettömyys. Meillä siirtyy koko ajan palveluita yhä enempi verkkoon, ja odotetaan, että ihmiset osaavat käyttää pankkipalveluita, erilaisia verottajan palveluita, erilaisia Kelan palveluita ja montaa muuta siellä netissä. Tämä verkkoesteettömyys on itse asiassa sellainen asia, johon toivon, että kiinnitettäisiin suomalaisessa yhteiskunnassa isompaa huomiota, ja se nimenomaan tarkoittaa myös sitä,
että siellä pystyvät sellaiset ihmiset, joilla esimerkiksi on näön kanssa ongelmia, niin pystyisivät toimimaan, heikkonäköiset tai näin poispäin, mutta myös se, että ne palvelut olisivat yksinkertaisia ja helppoja, että niitä osattaisiin käyttää. Ja toivon, että tässä verkkoesteettömyydessä erityisesti nyt valtion toimijat olisivat edelläkävijöitä. Tässä selvityksessä todetaan, että esteetön yhteiskunta on perusedellytys osallisuudelle ja yhdenvertaisuudelle, ja todetaan myös, että yhdenvertaisuuslain velvoite on tehdä kohtuullisia mukautuksia vammaisten ihmisten yhdenvertaisuuden toteutamiseksi, ja tämä itse asiassa laajeni vuonna 2015. Ja tästä pääsen, arvoisa puhemies, siihen, miksi halusin tämän puheenvuoron käyttää. Minulla kävi tällä viikolla kokousvieraana henkilö, joka käyttää pyörätuolia. Hän tuli eduskuntaan ja soitti, että hän ei pääse sisään tänne taloon. Ei päässyt sisään taloon, jossa säädetään näitä lakeja esimerkiksi esteettömyydestä ja yhdenvertaisuudesta. Hän oli sateessa tuolla eduskunnan ulkopuolella. Tämä kello, jota soitetaan, oli niin korkealla, että hän ei pystynyt siihen puhumaan, kun hän istui pyörätuolissa. Lopulta hän pääsi sieltä sisään, pääsi turvatarkastuksen läpi, mutta kokoushuoneeseen hän ei tässä talossa päässytkään. Ensimmäisenä hänen piti päästä hissiin. Ensimmäinen hissi onnistui, se oli moderni hissi. Sen jälkeen tuli seuraava hissi, jossa oli veräjäovi. Siihen hän ei enää päässytkään omatoimisesti. Sen jälkeen hänen piti vielä mennä kolmeen eri hissiin ja avata lukuisia vanhoja painavia ovia. Ja kyllä esteettömyys tässäkin talossa pitäisi olla aivan toisenlaisella tasolla. Nostin tämän asian myös esille ihan sen takia, että tämän talon pitäisi olla kyllä esimerkin ja suunnan näyttäjä näissä kysymyksissä. Ja nyt tuntuu, että museovirasto heiluttaa tässäkin asiassa häntää vahvemmin kuin esimerkiksi ihmisten yhdenvertaisuus tai talon esteettömyys. Ymmärrän sen, että kaikkia ovia ei luonnollisestikaan tässä talossa voida tehdä esteettömiksi eikä pidäkään tehdä. Pitää kunnioittaa myös sitä vanhaa historiaa. Mutta kyllä kaksi vaihtoehtoa on olemassa, että joko talon puolesta löytyy saattaja, joka auttaa, tai sitten tehdään sellainen liikkumatie, että tässä talossa voidaan liikkua esteettömästi. Ja itse asiassa vihreiden edustaja Hassi nosti tässä sähköisessä mediassa käymässämme keskustelussa esille sen, että itse asiassa tämän remontin aikana eduskunnan esteettömyys meni huonompaan suuntaan. Äsken kerroin, että vuonna 2015 lainsäädäntö tiukkeni, eduskunta aloitti samaan aikaan saneerauksen, saneerasi taloa 2 vuotta ja talon esteettömyys heikkeni. Esimerkiksi tästä kerroksesta edustaja Hassin kertoman mukaan poistui InvaWC. En tiedä, miten siinä tilanteessa, kun tähän eduskuntaan tulee seuraava henkilö, joka käyttää säännöllisesti pyörätuolia, niin mitä siinä vaiheessa sitten tehdään? Halusin nostaa tämän esille ihan sen takia, että toivon, että eduskunnassakin tämä yhdenvertaisuus- ja esteettömyysasia otetaan vielä astetta vakavammin. Ja nyt kun tilanne on tämä, mikä on, niin tarjotaan näille henkilöille, jotka talossa on talon puolesta saattaja, niin että he pystyvät tässä talossa osallistua niihin kokouksiin, mihin esimerkiksi hänet valtion virkamiehenä oli määrätty osallistumaan. Hän ei ollut siis vieraani, vaan hän oli valtion virkamies, joka oli tänne tulossa. Arvoisa puhemies, en mene yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomuksessa tämän syvemmälle, sillä tämä on huolestuttava esimerkki siitä, että yhdenvertaisuus ei maassamme toteudu. Edustaja Biaudet. Arvoisa puhemies, kiitos edustaja Heinonen. Se oli erinomainen ja hyvin tarpeellinen puhe, ja jossa otitte esille hyvinkin tärkeän asian, ja olen varma siitä, että tämän pitää johtaa toimenpiteisiin ja osoittaa myös sen, miten tärkeää on, että meillä on tällainen erityisvaltuutettu, joka nimenomaan
kiinnittää erityisesti huomioita yhdenvertaisuuteen ja sen edistämiseen ja siihen, että miten ihan käytännössä se edellyttää meitä ajattelemaan laajemmin ja monesta näkökulmasta ja toimimaan. Että se ei ole pelkästään vain periaatteita, vaan se on todellista osallistumista, jokaisen henkilön mahdollisuutta osallistua yhdenvertaisesti meidän yhteiskuntaan. Ja eduskunta tietenkin on nyt varmasti se ensimmäinen paikka. Ja surullista tietenkin kuulla, että meillä vielä on ongelmia, mutta näihin varmasti puututaan ainakin tämän keskustelun jälkeen. Ja ehkä on hyvä, että meillä olisi joku järjestelmä, jossa voisi jatkuvasti tuoda esille tai jossa voi kiinnittää huomiota tällaisiin uusiin asioihin, joita ennen ei ole tullut ajatelleeksi, jos meillä on muitakin paikkoja esimerkiksi täällä talossa, jotka aiheuttaa ongelmia. Tämä on nyt yhdenvertaisuusvaltuutetun ensimmäinen raportti eduskunnalle, mutta ihmiskaupparaportoijan itse asiassa kolmas. Ja kiinnitän ehkä nyt eniten huomiota tässä nimenomaan tähän ihmiskauppapuoleen, joskaan kaikki nämä asiat ovat hyvin, hyvin tärkeitä. Se on hyvin mielenkiintoinen kertomus ja oikeasti suosittelen sitä luettavaksi kaikille. Siinä on todella paljon, paljon hyviä suosituksia. Kansan ihmiskaupparaportoijahan on hyvin, sanotaan, edistyksellinen mekanismi, jota ei monessa maassa ole, ja Suomi onkin esitellään maailmalla siinä mielessä edelläkävijänä. Se osoittaa sen, että olemme kuitenkin tässä ihmiskaupan vastaisessa työssä toimineet ja menneet eteenpäin todella vahvasti luomalla mekanismia, jotka nimenomaan koko ajan arvioivat sitä, että onko se lainsäädäntö, jota Suomen eduskunta on säätänyt, jossa pyritään estämään, ehkäisemään ihmiskauppaa, auttamaan uhreja ja saattamaan syyllisiä vastuullisiksi, niin toimiiko se. Ja me kaikkihan tiedämme, että lainsäädäntö on yksi asia, mutta jotta aina voisi todellakin kehittää sitä toimintaa ja niitä tavoitteet, jotka ovat hyvinkin vaikeita, niin on välttämätöntä, että me käytännössä koko ajan seuraamme, miten se tapahtuu ja missä meidän tulisi puuttua asiaan. Se on myöskin pioneerimainen tapa toimia siinä mielessä, että se oli ehkä niitä ensimmäisiä tällaisia kertomuksia, joissa oikeasti eduskunta on käsitellyt todella seikkaperäisesti ja käsitellyt kaikkia suosituksia ja antanut edelleen hallinnolle suosituksia siitä, miten lainsäädäntöä valmistelua pitäisi kehittää, miten toimintaa pitäisi suunnitella ja osaamista kehittää. Ja sillä on ollut hyvin, hyvin suuri, ja eduskunnalla on hyvin suuri merkitys myöskin tässä toimeenpanon kehittämisessä. Siinä mielessä se on todella hieno asia. Aikaisemmissa kertomuksissa ihmiskaupparaportoija on nimenomaan kiinnittänyt huomiota rikoslain toimivuuteen, ja nyt tällä kertaa keskiössä onkin sitten ihmiskaupan uhrien auttaminen. Keskiössä on se, että miten tätä auttamista koskeva lainsäädäntö toimii. Ja siksi haluaisinkin esittää, että näiden lausuntovaliokuntien lisäksi, jotka on esitetty, myöskin sosiaali- ja terveysvaliokunta antaisi lausunnon tästä raportista, koska se nimenomaan keskittyy kuntien sosiaali- ja terveyspalveluiden toimivuuteen. Miten tunnistetaan ihmiskaupan uhri, miten hän saa sen avun, jonka hän tarvitsee, ja hänen erityisasemansa tarpeellisuus huomioida se, koska raportti ilmiselvästi sanoo, että siellä on meidän yksi kaikkein heikoimmat, niin kuin heikoimpi osa tästä meidän koko ihmiskaupan vastaisesta järjestelmästä, ja siihen on kiinnitetty liian vähän huomiota aikaisemmin, ja siksi ajattelen, että tämä raportti ei saa riittävää asiantuntevaa käsittelyn, jos se ei käy siellä meidän sosiaali- ja terveyden asiantuntijoiden arvioitavana, ja toivon, että se jollain tavalla nyt sinne löytää, ja voisimme ehkä jo päättää sen täällä. Jälleen on itse asiassa tässä nimenomaan esimerkiksi ongelmana on, että Suomessa uhriutuvien ja nimenomaan seksikaupassa uhriutuvien auttaminen ei toimi. Esimerkiksi tilanne on, että juuri laisinkaan auttamisjärjestelmään ei ohjaudu ihmisiä, jotka saa apua kansalaisjärjestöiltä. Ja olisi ihan välttämätöntä, että myös Suomessa ja Suomen kansalaiset, jo Suomessa pysyvästi asuvat ihmiset, jotka uhriutuvat seksikaupassa, saisivat myöskin sen erityisasemaa.
avun, joka heille pitäisi, jota he tarvitsevat. Ja siksi tuntuu siltä, että nyt on todella aika käsitellä myöskin tätä kuntien ja ehkä tulevan maakuntien, mutta nimenomaan näiden palveluiden mahdollisuuksia paremmin tunnistaa nämä avun tarpeet. Jälleen itse asiassa yhdenvertaisvaltuutetulla on hyviä konkreettisia suosituksia, tällä kertaa 9 suositusta, joista nimenomaan useat liittyy myöskin tähän ihmiskaupan uhrien auttamiseen. Osaksi liittyy palveluihin, mutta osaksi liittyy myös siihen, että auttaminen tällä hetkellä näyttää kytkeytyvän hyvinkin läheisesti rikosprosessiin. Ja koska rikosprosessi, joka te myöskin näette täältä sivulta 81, niin jossa on hyvin, hyvin esitelty, että miten tämä prosessi käy, niin huomaa, että tällä hetkellä näyttää siltä, että tunnistetaan enemmän ja enemmän uhria, aloitetaan rikostutkinta enemmän ja enemmän vuosi vuosilta, mutta sitten esimerkiksi syytteiden lukumäärät ovat yhtä alhaisella tasolla kuin ne on olleet jo pitkän aikaa aikaisemmin. Tässä tapahtuu jotain ihmeellistä niin, että rikostutkinta ei johda syytteeseen. Siis rikostutkintaa ei siis ole riittävästi resurssoiti tai riittävää osaamista tai joku syy. Ja osa siitä, se liittyy myös siihen, että auttamisjärjestelmässä on sellainen ongelma, että esimerkiksi uhrit ei välttämättä hakeudu sinne, ja koska jotta rikosprosessi toimisi oikein hyvin, niin yleensä tarvitaan uhria, joka pystyy ja kykenee edes myötävaikuttamaan sen rikosprosessin selvittämiseen, sen etenemiseen. Ihan viimeiseksi haluaisin vielä kiinnittää huomiota yhdenvertaisvaltuutetun voimavaroihin. Se, että esimerkiksi se ei ole kunnolla painettu, niin liittyy siihen, että heillä on vain 15 000 euroa vuodessa toimintamäärärahoin, aika, joka on aivan liian vähäinen. Ja se on myöskin meidän vastuulla korjata. Kiitoksia. Edustaja Karimäki. Arvoisa rouva puhemies, tämä valtuutetun kertomus eduskunnalle on todella tärkeä. Yhdenvertaisuusvaltuutettu on esittänyt hyvin tärkeitä suosituksia ja myös tehnyt niitä havaintoja, että meidän ihmisoikeustilanteemme tällä hetkellä on todella haastava. Esimerkiksi maahanmuuttajien oikeusturvassa, erityisesti turvapaikanhakijoiden oikeusturvassa on paljon puutteita. Yhdenvertaisuusvaltuutettu nostaa esiin muun muassa perheen yhdistämisen tarpeen lapselle tärkeänä oikeutena. Edustaja Biaudet edellä puhui vakuuttavasti ihmiskaupan uhrien auttamisesta ja ihmiskaupan vastaisen työn tehostamisesta. Yhdenvertaisuusvaltuutettu nostaakin esiin hyvin paljon korjattavia asioita, kuten sen, että uhrit eivät nyt ohjaudu riittävästi auttamisjärjestelmään, etenkään kunnissa. Ja yhdenvertaisuusvaltuutettu nostaa esiin sen, että auttaminen tulisi olla erillinen prosessi rikosoikeusprosessista ja että myös kansalaisjärjestöillä tulisi olla paremmat toimintaedellytykset ihmiskaupan uhrien tunnistamiseen ja auttamiseen. Edustaja Biaudet tuossa edellä teki esityksen, että nyt esitettyjen lausunnonantovaliokuntien lisäksi pyydettäisiin lausunto myös sosiaali- ja terveysvaliokunnalta ja kannatan tätä edustaja Biaudet'n tekemää ehdotusta. Edustaja Heinonen puhui vammaisten oikeuksista ja oli todella huolestuttavaa kuulla, että eduskunnassa oltaisiin remontin jälkeen menty esteettömyysasioissa taaksepäin. Eduskunnan vammaisasioiden yhteistyöryhmällä on käynyt eduskunnassa lukuisia vierailijoita, jotka ovat tarvinneet esteetöntä sisäänpääsyä ja näin ollen esteettömyyden täytyy olla todella sujuvaa, että on tärkeää, että joka paikkaan, kaikkiin kokoushuoneisiin on esteetön pääsy. Näihin asioihin täytyy saada parannusta. Vammaisten oikeuksiin yhdenvertaisuusvaltuutettu on nostanut esiin, että osallisuus ei toteudu esimerkiksi työelämässä riittävällä tavalla. Joukkoliikenteen esteettömyys ei toteudu niin kuin YK:n vammaisten oikeuksien sopimus edellyttää. Valtuutettu tekee senkin havainnon, että kun YK:n vammaisten oikeuksien sopimus astui voimaan, niin samaan aikaan
hallitus antoi esityksen, jossa heikennettiin esteettömyysmääräyksiä. Ja tässä esteettömyysasetuksessa muun muassa opiskelija-asumisen esteettömyys on heikennetty. Ja valtuutettu kiinnittää huomiota myös siihen, että kun vammainen henkilö osallistuu kulttuuritapahtumiin, niin hänen ei pitäisi voida joutua ostamaan henkilökohtaiselle avustajalle lippua. Paljon tärkeitä ihmisoikeuskysymyksiä tässä raportissa. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, Suomi ratifioi YK:n vammaisten oikeuksien yleissopimuksen joulukuussa 2016, mutta meillä on todella paljon tehtävää yhteiskunnassamme, että tavoitteet saavutettaisiin. Ja kyllä tämä edustaja Heinosen esimerkki oli erittäin puhutteleva, jos tässä talossa, jossa laaditaan yhdenvertaisuuslainsäädäntöä, esteettömyys on ongelma, niin kyllä siihen täytyy silloin puuttua. Ilmeisesti pikkuparlamentin puolella tilanne on parempi ja nämä ongelmat koskevat nyt erityisesti sitten tätä päätaloa. Esteetön, saavutettava ja yhdenvertainen yhteiskunta ei vielä toteudu, vaikka pieniä askelia kenties ollaan otettu oikeaan suuntaan. Ja nyt meidän täytyy muistaa, että kysymyshän ei ole vain liikuntaesteettömyydestä. Tavoitteena tulee olla kaikkien aistien esteettömyys. Ja yksi keskeinen kehittämiskohde on nämä digitaaliset palvelut, joista edustaja Heinonen myöskin mainitsi. Meillä on tällä hetkellä noin 1 000 000 henkilöä, joilla ei ole mahdollisuutta käyttää digipalveluja lainkaan. Ja osalla tähän syynä on se, etteivät digipalvelut ole esteettömiä. Näkö- ja kuuloaistien huomioimisen lisäksi niin pitäisi huomioida myöskin esimerkiksi hahmottaminen paremmin, esimerkiksi siis selkokielen käyttö digipalveluissa. Tässä kertomuksessa sivulla 37 sanotaan minusta oikein hyvin, eli että vammaisten henkilöiden oikeudet ovat Suomessa muodollisesti hyvät, mutta oikeuksiin pääsyssä on ongelmia. Ja sitten täällä tämä lainaus jatkuu, että vallitseva asenneilmapiiri on yksi keskeinen tekijä vammaisten henkilöiden kohtaamien ongelmien taustalla. Eli meidän täytyisi tämä asennetyö nostaa keskeiselle sijalle, ja olenkin sitä mieltä jo ollut pidemmän aikaa, että asenneongelma on kaikkein pahin ongelma yhdenvertaisuuden toteutumisessa. Edustaja Toivola. Arvoisa rouva puhemies, on helppo yhtyä kaikkiin edellä pidettyihin puheenvuoroihin ja kaikkiin niihin tärkeisiin näkökulmiin, mitä tästä kertomuksesta on nostettu esille. Haluan myöskin yhtyä erityisesti tässä edellisen edustajan puheenvuoron loppuun ja tästä linkistä asenteisiin ja ihmisten yhdenvertaisuuteen yhteiskunnassa. Ja se on ehkä myös sellainen asia, mikä meillä helposti lainsäätäjinä välillä unohtuu tai jollain tavalla mennään puhtaasti niin kuin sen lainsäädännön taakse, eikä hahmoteta sitä linkkiä sen laajemman yhteiskunnan asenteiden ja koko sen yhteiskunnallisen ilmapiirin, keskustelun, vihapuheen suhdetta, minkä myöskin kertomus nostaa vahvasti esille, ja mitkä on aidosti ne meidän välineet tämän tyyppisiin kysymyksiin tarttua, tai vähintään käydä syvää, syventävää, pohtivaa arvokeskustelua myöskin eduskunnassa, niin se on tärkeä osa myöskin sitä asenneilmapiiriä. Todella laaja, kattava ja tärkeä kertomus, ja tietenkin toive on myöskin se, että tämän kertomuksen esille nostavat esimerkit vaikuttaa myöskin siihen työhön, mitä me tässä talossa tehdään. Tietenkin hallituksella on päävastuu, mutta ylipäätään jokaisella edustajalla ja koko Suomen eduskunnalla. Ehkä semmoinen huomio, minkä yleisesti tästä itse voi poimia, niin on kertomuksen huomio ihmis- ja perusoikeuksien heikkenemisestä. Ja sitä tarkastellaan monesta näkökulmasta. Yksi, minkä haluan myöskin itse tuoda tähän, liittyy translakiin ja erittäin ajankohtainen asia. Meillä on translaki, joka vaatisi kattavan kokonaisuudistuksen mahdollisimman pian, mutta me ollaan aika pitkään oltu tämän asian kanssa jo jumitilassa. Ja meillä on edelleen esimerkiksi päättäjiä, jotka välttämättä eivät edes tiedä, että meillä on translaki, joka muun muassa edelleenkin loukkaa ihmisen koskemattomuutta tämän sterilisaatiopakko näkökulman kautta. Se on asia, mistä me on saatu huomautuksia sekä vaikuttavilta elimiltä Suomessa että myöskin kansainvälisellä tasolla. Ja myöskin ihmisoikeuskeskus on juuri tehnyt tämmöisen laajan raportin tähän translain kokonaisuudistukseen ja sen tarpeeseen, jota se suosittaa. Ja myöskin tässä omassa raportissaan tarkastelee tätä kysymystä myöskin ihmis- ja perusoikeusnäkökulmasta. Ja tekee myöskin sen havainnon, että joka kerta, kun me on saatu näitä huomautuksia, niin sen aikainen hallituksen tapa kuitata nämä huomautukset on lopulta aina ollut se, että emme ole saavuttaneet yhteisymmärrystä tästä kysymyksestä, joten asialle ei voida tehdä mitään. Ja
Tämä on aika problemaattinen asetelma, että jos me ollaan tekemisissä ihmis- ja perusoikeuskysymysten kanssa, että ikään kuin vastaukseksi riittää se, että me ei saavuteta yhteisymmärrystä, niin kyllä mä silloin näen, että meidän järjestelmässä on jonkinlainen heikkous ja ihmisiä ja heidän tarpeitaan jää jatkuvasti varjoon. Kertomus nostaa eri vähemmistöryhmiä muutenkin esille, saamelaiset, romanit, vammaiset, maahanmuuttajat ja erityisesti sieltä vielä turvapaikanhakijat. Ja kaikkien näiden ryhmien kohdalla on äärimmäisen tärkeää, että me ei puhuta vaan ikään kuin yksilötasoista ja yksittäisistä tapauksista, vaan me tunnistetaan, että kaikkien ryhmien kohdalla eri tavoin on kyse yhteiskunnan rakenteista. Ja se on semmoinen elementti, mikä meidän täytyy lainsäätäjinä erityisesti tunnistaa. Millä tavalla me puretaan niitä rakenteita, jotka johtaa ilmiöihin ja yksilöiden syrjäytymiseen yhteiskunnasta? Tänään joudumme päättämään istunnon noin kello 14. Jatketaan keskustelua. Edustaja Karimäki. Arvoisa puhemies, edustajat Mäkisalo-Ropponen ja Toivola käyttivät edellä hyvät puheenvuorot. Todellakin yhdenvertaisuusvaltuutettu nostaa vammaisten oikeuksien toteutumisen kannalta asenneilmapiirin yhtenä merkittävänä tekijänä. Meidän täytyy itse kunkin ihan jokaisen parantaa omia asenteitamme, jotta voimme suhtautua kanssaihmisiin tasaveroisemmin. Edustaja Toivola nosti esiin translain uudistamisen tarpeen. Toden totta, olemme kaukana muiden pohjoismaiden ihmisoikeutta kunnioittavasta translaista, joka ei vaadi esimerkiksi henkilöltä sterilisaatiota, jotta hän voi olla juuri sitä sukupuolta kuin miksi hän itsensä kokee. Mutta palaan vielä näihin vammaisten oikeuksiin, koska on todella huolestuttavaa, että vaikka meillä on vammaisten oikeuksia turvaavaa lainsäädäntöä, vammaisten oikeuksia työelämässä turvaavaa lainsäädäntöä ja vammaisten oikeuksien sopimus voimassa, niin siitä huolimatta valtuutettu nostaa esiin lukuisia syrjintätapauksia työelämässä, liikenteessä, digitaalisessa ympäristössä, missä oikeudet eivät pääse toteutumaan. Edustaja Mäkisalo-Ropponen puhui hyvin juuri näistä digitaalisista oikeuksista. Tänä päivänä niin moni palvelu siirtyy verkkoon, että on suorastaan perusoikeus, että turvataan myös se, että ne henkilöt, jotka eivät pysty siellä verkossa toimimaan esimerkiksi aistivammojen vuoksi, niin heille täytyy olla aina vastaava palvelu järjestetty toisella tapaa. Ja myös pankkien on pystyttävä tarjoamaan pankkipalveluita esimerkiksi näkövammaisille. Yhdenvertaisuusvaltuutettu nostaa esimerkiksi sen, että kun kuntayhtymä toteutti joukkoliikennejärjestelmän uudistuksen, niin silloin otettiin käyttöön sellaiset lipunostolaitteet, joita näkövammaiset henkilöt eivät voineet käyttää. No, tilannehan ratkaistiin sitten sillä tavalla, että näkövammaiset henkilöt saivat sitten luvan matkustaa maksutta joukkoliikenteessä. Mutta on tärkeää, että jo suunnitteluvaiheessa otetaan huomioon esteettömyys ja tehdään sellaista ympäristöä, että kaikkien on hyvä siellä toimia. Yhdenvertaisuusvaltuutettu nostaa esiin myös asumispalvelut ja sen, että haavoittuvien ihmisryhmien asumispalveluja ei pidä kilpailuttaa vammaisten henkilöiden elinikäisiä tärkeitä palveluita. Ja yhdyn siihen yhdenvertaisuusvaltuutetun vetoomukseen, että tämä kansalaisaloite ei myytävänä käsiteltäisiin täällä huolellisesti ja erityisesti siitä näkökulmasta, että näitä palveluita ei tarvitse kilpailuttaa. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, esteetön rakentaminen ei ole yhtään kalliimpaa kuin mikään muukaan rakentaminen, jos se otetaan huomioon suunnittelun alusta alkaen, kun aika usein kuulee esteettömyyttä perusteltavan tai että ei voi tehdä esteetöntä sillä, että se tulee kalliimmaksi, mutta tämähän ei pidä suinkaan paikkansa. Mutta se, miksi pyysin puheenvuoron tässä yhteydessä vielä, niin
haluan muistuttaa mieleen, että teimme edustaja Karimäen kanssa ennen joulua keskustelualoitteen vammaisten oikeuksien toteutumisesta Suomessa, ja sen allekirjoitti reilusti yli 100 kansanedustajaa. Ja se keskustelu olisi ollut kyllä tarpeellinen käydä täällä eduskunnassa, mutta se ei ole edennyt tänne asti. Ja sen takia mä nyt toivon, että jos se keskustelualoite ei sitten etene tänne saliin asti, niin voisimme edes tässä yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomuksen yhteydessä käydä perusteellista, laajaa ja hyvää keskustelua tästä asiasta. Ja sen takia tämä edustaja Biaudet'n ajatus siitä, että tämä menisi lausunnolle myöskin sinne sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, on minusta kannatettava, koska se toisi tähän keskusteluun vielä lisää ponnekkuutta ja laajempaa näkökulmaa, ja sen takia minusta tämä olisi erittäin perusteltua, että myös sosiaali- ja terveysvaliokunta lausuisi tästä yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomuksesta. Arvoisa puhemies, ihan lyhyesti. Edustaja Toivola sanoi erittäin viisaasti, että on kysymys paljon asenteista, mutta mielestäni tämä yhdenvertaisuusvaltuutetun kertomus kertoo myös siitä, että nyt tarvitaan myöskin meiltä asennetta muuttaa lainsäädäntöä sillä tavalla, että rakenteet on sellaisia, että on mahdollista puuttua esimerkiksi syrjintään. Ja yhdenvertaisuusvaltuutetun toimivalta, esimerkiksi että se rajoittuu työelämässä, niin sille ei ole mielestäni mitään järkevää syytä. Myöskin se, että esimerkiksi valtuutettu ei voi viedä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakuntaan käsiteltäväksi asia ilman, että uhri nimetään, on mielestäni kohtuutonta, koska on hyvin useasti niin, että uhri ei halua hirveästi tuoda esille omaa asiaansa tai se tuntuu kiusalliselta. Se on hyvin tavallista tämä aliraportointi ja olisi tärkeää, että nämä asiat voidaan käsitellä asioina. Ja kolmanneksi myös se, että yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunnalle annettaisiin oikeus määrätä hyvitys syrjinnän uhreille, myöskin olisi selvä parannus tähän tilanteeseen. Joten kyllä lainsäädäntöä voi tehdä ja parantaa sen lisäksi tietenkin, että asenteita muokataan. Keskustelu on päättynyt. Asian käsittely keskeytetään. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 15. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 2. päivä toukokuuta 2018 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen. Mietintö pannaan pöydälle 2. toukokuuta 2018 pidettävään täysistuntoon. Samoin päiväjärjestyksen 16. ja 19. asian osalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on keskiviikkona 2. päivä toukokuuta 2018 kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt kello 13.58.